Huomenta vaan kaikille, se on Prokopoita ja terve. Ja mä tossa äsken vähän rakentelin näistä tällä meidän autotallityömaalta jääneistä jämälauoista, niin tämmösen kehikon tossa äitin kanssa ja sitten näitä ruuvailtiin tuonne sillä, että tää on nyt tosi tukeva. En tiedä mitä tästä siis vielä on tulossa, mutta tämän verran tässä nyt ollaan rakenneltu ja sitten pitäisi alkaa rakentamaan vielä jotakin lisää tähän se. Nyt me ollaan leikattu nämä lauvut. Kaikki täältä oikean mittaisiksi. Ja nyt sitten pitäisi ruuvailla kiinni nämä lauvat tähän pohjaan ja laittaa sitten niin pienet välit, niin ruuvataan nyt kiinni nämä. Me ollaan saatu nyt laitettua, tai minä olen saanut tehtyä tähän tämän lattian valmiiksi, mutta tää lattia painuu, eikä tähän, että jos minä astun tuohon, niin mä menen sitä läpi, niin nyt meidän pitäisi keksiä jonkunnäköinen tuki tuonne alle. Elikkä käännetään tuo ja laitetaan jonkunnäköinen tuki tuonne alle. Nyt laitettiin tähän lattiaan se tuonne alle semmonen tukipuu, niin kuin ehkä sattuitte näkemään, niin nyt kattokaa. Nyt kestää seistä tässäkin päällä ilman, että se romahtaa. En uskalla vielä pomppia tässä, mutta nyt ollaan sitten saatiin tuo tehtyä, niin sitten seuraavaksi olisi tarkoitus laittaa kakkosnelosta tuohon sillä, että niissä saisi sellaiset pystypuut. Ja sitten jatketaan taas jotenkin tekemään tätä, niin laittaa nyt ne pystypuut tähän, niin saadaan sen taas vähän lisää eteenpäin tätä projektia. Nyt ollaan saatu vihdoinkin nämä reunapuut tänne ja lattiakin valmiiksi, niin tämä on alkaa näyttää jo hyvältä, paitsi että tämä mä voisin vielä itse asiassa, kun tämä ei halunnut mennä kunnolla, niin otetaan irti kumpiakin sieltä. Noin. Sitten toisteksi yritettiin vielä. Näin. Ja sitten painetaan ja ruuvataan kiinni. Näin. Nyt tämä on tässä. Alkaa olla nämä tukipuut. Näin. Ihan jämäkän oloset on. Niin. Tää olisi siis suunnitelmissa vielä, että tänne päin niin laajennettaisiin ja tuonne päin laajentuisi niin tavallaan semmoset vähän samanlaisella tyylillä, niin kuin mikä tämä meidän autotalli tässä on tulossa. Eli siis sillä, että keskiosa ja sitten molemmille puolille tulee semmoista tavallaan niinku, mikähän ne on, niinku katokset, tavallaan semmoiset katokset tuonne, josta menee lautaa maahan. Ja siinä lautana, niin jos vaan on tarpeen, nyt on kattoa, niin vaan ettei käyttää tämmöstä lautaa, joka on nimeltään kakkosnelonen, eli 2 kertaa. Ei tää kakkosnelosta, kun tää on kakkosta, anteeksi. Niin sillä, että se tulisi tavallaan niinku tällain sitten tästä
jatkossa. Täällä olisi sitten tämmönen niinku tila. Täällä. Niin. Tämmönen olisi sitten vielä suunnitelmissa tehdä. Elikkä siis jos pätkin tämmöset vielä 4 kappaletta lisää, näitä jos vaan satun löytämään, jostakin näyttää puhutaan, nyt täällä ei löydy. No, jos ei löydy, niin mä haen täältä yhden lauan ja sitten katsotte, tällä ei voi vallailla vähän näitä niinku seiniä tähän, että tämmöstä seinää tähän sitten tulisi. Pitääkö tänne niinku jonkunnäköistä vinotuetkin vielä laittaa. Mitähän tää nyt sitten niinku tekis? Tänne näin näitä lautoja. Kattokaapa, siinä on lukki siinä kiinni. Voitko mene elämään muualle, mutta älä laudoissa. Laudoissa on niin, elä, kiitos. Niin jonkunnäköistä tämmöstä vinotuet pitäisi vielä saada. Elikkä siis kakkosnelosta sahaa vaan taas. Luultavasti tullaan taas tarvitsemaan kakkosnelosen sahaamista, elikkä pitäisi saada ehkä niinku tosta tonne. Niin silloin se olisi vielä niinku jämerämpi, vaikka on nämä kyllä aika jämerän tuntoiset jo nyt nämä minun seinärakenteeni. Niin. No, katsotaan, että mitä tehdään vai tehdäänkö mitään, että lähdenkö vähän tänne suihkuun ja sohvalle loppuillaksi makkaamme. Nimittäin kello on tällä hetkellä joku 9:45 ehkä, kun näitä on tullut tässä vähän se rakennettua, niin tämä ei mitään maailman helpointa ole tämä rakentaminen. Niin jos tehdään vielä jotain tänään, niin viimeistään huomenna me tehdään jotakin. Niin katsellaanpas tässä nyt sitten, että mitä tässä keksisi tehdä.